Moi, ja nyt tämän tarkennuksen pitäisi onnistua pikkasen paremmin. Moi, ja kahden tilanne on spessu. Joo. Ja siis tässä on näitä mun wet petsit. Ja nää on niinku tosi hyviä. Ja joo. Nyt mä voisin vaikka näyttää ne. Tällainen. Täällä ei ole LPS. Täällä on tuolla joku J ja sininen magneetti. Sitten siellä on kulumaa vähän nenässä. No tossa nyt näkyy vähän paremmin. Sitten tällainen. Tulee joku tommonen likapiste juttu. Tää oli LPS. Täällä on reikä. Sitten mä lähdin tämmösen kissan. Eksyttäisit sä Pikku hetki. Ihan sama. Tämmönen kissanpentu. Mä en tiedä miksi tää tarkennus ei nyt oo hyvä, mut sori jos teidän pitää katsoa nyt tällaista videota. Nyt menen. Pikku hetki. No nyt se. Tällainen. Täällä on punainen magneetti. Sitten tällainen. Tää mun pitää palauttaa tähän tyypille. LPS tuolla. Ja reikä. Tuollainen. Sitten tällainen. LPS. Ottakas. Kaikki. Se on koko ajan saanut pikkuinen hetki. Tuolla lukee LPS. Sitten siellä on reikä. Tää on vähän kulunut, mutta ei saa haittaa. Sitten kaikista aika kivoin. Tää on tämmönen vika. Tällainen. Tää oli LPS, koska täällä on sinne. Joo. Ja kiitos kun katsoit tän jutun. Ja niin. Nähdään sitten seuraavassa videossa. Moikka!